Mersu sanoo klong klong klong. Mitä tei? Mitä helvettiä? No, tutkitaan kuuluuko klong klong klong. Joo, kyseessähän on tämä huutokaupasta ostettu punainen V203. Eipä tässä isoja murheita oikeastaan nyt ole ollutkaan. Nyt kuuluu kuulemma klong klong klong. Mitteis tämä sanoo? Tällä ei ole tarvinnut oikeastaan kuin nyt ajella. Tankki, joka kuiva näkyy. Pitäisikö minun käydä tankkoomassa tätä samalla reissulla? Niin taian tehdä. Joo, eli oireet olisi kuulemma semmoista, että kun jarruttaa, niin silloin kun ruppee lonksuttaa. Jostain kuuluu joku vielä. Antti. Mikrofoni on kyllä nyt käytössä, että työtuskin kuuletta, mutta ihan kuin niin joku naputus olisi kuulunut jarruttaessa. Mikä ihme. On tässä rattikin on vähän vinkkelissä kyllä nyt. Rattikin on vähän vinoossa. Mitä helvettiä? Näitä mä näin kierrossa ennen kyllä on. Joo, mitäs tälle on tapahtunut? Ihan on vinkkeliin mennyt ratti. Tämähän oli silloin ratti tuonne. Taisi olla toiseen suuntaan kallellaan silloin kun tämä ostettiin. Ja silloinhan siinä paloo se vikaa valo se. Onko se nyt, mikä se nyt onkaan? Ei, joku tiellä irti on kyllä nyt. Joku on irti jostain, tai tosi väliä. Ei, helkkari. Mä pitää nosturille ottaa jo kahtota, mikä helvetti tässä. Joku on nyt antautunut. Jarrut tässä hyökkeen nimittäin toiseen suuntaan kummallisesti. Joku meillä nyt on kappaleen. Ratti on aika paljon nimittäin vinoossa. Missä minä kääntyisin? Minäpä käyn tuossa risteyksessä kääntymässä. Eli ratti on noin paljon kierrossa tosiaan, kun suoraan ajetta. Onko joku rajetangon pää, että joku nyt antautunut? Tai jotain muuta. En tiedä. Ja he tuuaa hirveästi ajassa. Että joku tässä nyt on pahemman kerran pielessä. Jarrut tässä hyökkee kanssa tosi kummallisesti. Mikä tälle on tullut Mersulle? Just kehui, että eipä tässä ole paljon ollut mitään. Nyt sitä vasta on. Onpa mukava tuosta rattia pyöritellä. Joo, pitää meidän talliin tämä otto ja kahto. Eihän tämmöisellä uskalla aihia. Nyt niinku ratti vähän niinku suoristu. Mitä ihmettä. Ääriasennossa käätti, niin hävisi niinku välykset toiseen suuntaan. Mitä helvettiä. Ei oo semmonen kesäinen keli ennen. Minä vaan ohjastan kotiin tämän ja raikkoon tallia sen verran suohaan aatonosturille ja pistetään Mersu ajokielto. On vinkkelissä ratti kyllä nyt. Joo, taittamas Mersu ylös tässä ja tuota. Nostetaan se taivaan tuuli. Kato, onko siellä. No, taitais olla tuolla aika hyvin. Laitellaan mese-iskku. Perkele. Mitenkäs me nyt nostettaan? Voi hyvänen aika. Ei oo muuten tiellä niitä nostokäpääliä.
Minä en oo tehnyt niitä. En oo tehnyt perhana niitä. Niitä. Nosturjuttuja. Missäs ne on ne? Eihän niitä sua, kun pitäisi reijät nyt porata. Nehän on täällä paketissa mulla edelleen. Täällähän nämä on. Voi hyvänen aika. Pitäisi reijät olla perkele. Laitaisinko mä jääkiekkoja esimerkiksi tuolta jostain. Jääkiekkoillahan se onnistus. Minäpä käyn liiteristä kattoo, olisiko jääkiekkoja. No joo. Ice hockey, totta toki. Sieltähän kohot löytyy. Tällä tänne tuli. Olisiko ne tuli? Tuohon ne noin sopi. Tuossa on just kohdalla. Tsekkoslovakki sentään. Merkille kun näkisi jotta. Tuohon paino tuonne hyvästi. Sepä on siihen. Kyllä se siinä ehkä tullaan pysyä. Kokeilla. Kahtokepa pysyykö se. Onko tämä puoli? Tämä puolihan on aika jees. Aika jees. Miltä näyttää? No sinnehän nuo painu ihan reekkäs. Nyt aato ylös. Joo, otetaanpas vähän rattasta kiinni. No laakerissa pienvälyys ehkä. Mutta ei tuo. Luulisin, että teillä retuu olisi joku ihan irralla. Olisiko meillä valaisinta jossain. Minusta tuntuu, että se on tällä puolella oltava, mutta kaikki tällä paikalla on. Puslat tai nuo nivelet ja muut. Eikä näitä solomussa mikään ole. Tuntuu, että perkele se olisi ajettu johonni. Tai että joku olisi ihan mutkalla, kun ratti on niin paljon vinossa. No ei tiellä tunnu mitään. Nostetaanpas ylemmäs ja kuikittaa vähän alle. Tuolta on tuo yksi kallistuksen vakkojen tuo. Tai mikä tuo poikittais raatan. Sen pusla vähän väliä, mutta se nyt ei perkele vaikuta kyllä mihinkään. Se niinku jarruttaessa tänne puolelle veti hirveästi. Ja. Muuten niin on hirmu holtittoman oloinen aato. Eli niinku tuntuu sitä jotta on irti jostain. Pakko olla. Jos mä olen tullut raatkankin, ei kun tuo. Kaikki täällä niinku näyttäis paikallaan kyllä ole. Tähän on vaihdettukin näitä. Rajatankoon minä sijaisin silloin. Silloin mutta vain tuili, mutta
Kyllä tämä sieltä asti kohilla on ollut. Onko tämä alakana niinku perjantaina, kun se on huomenna ja sitten viikonlopun seisona. Ja seisona aato ja sitten eilen tuossa niin huomioon, että jotta outoa on. Ei tiedä mitään niinku sen kummompaa. Tuolla on ehkä vähän väliä. Antti. Omittun. Kaikki täällä perkele on niinku. Että mitään ei irti. Iskareista nyt en tiedä, onko minkälaiset, mutta lasketaanpa vähän olemassa. Tai eipä hänen iskaritkaan siihen vaikuta kyllä. Jooset on ehjät. Tuo näkyy uuden näköinen joosulla. Tää. Tuolta on poikki, perkele joos. Niin on. No ei se sekkä nyt niinku tähän ongelmaan ehkä vaikuta. Voihan se vähän paakutella ja pumputella, mutta alapiästä yksi kiekka näkyy hävinneen joosta. Oi perkele, mikähän tässä on? Mitä minä nyt en keksi, eiku älyä tässä? Entäs takaapia? Pitäisikö meidän takaapiota repiä kanssa? Voisi se perkele takaapiakki olla, jos. No ei päänti. Onko tuo vähän niinku kumman olon? Ei, katse varmaan pitäis. No en tiedäkö. Ei helvetti, miten se noin lenksuu? No en vähän menisi sano. Lenksuu. On tämä jätäkämpi kyllä. Oh, joo. Kattiilla näitä niveliä vaikka pässille syöttää. Herrasussa perä. Mitenkä tuokin on niin lähellä tuolla? Käsijarru vaiheri. Ihan kiinni. Mitä vittu? Ja tuo on kyllä tuokki. Onhan se aika hapokas. Mitä helvettiä. Taisi löytyä vaikka. Oi jumalauta. Voi hyvä. Emätin sen. Oho. Tuo tukivarsa etupiästä ihan revennyt helvetti. Moi vitsi. Voi vitsi. Tässäköhän oli Marisu ajut nyt. Oi jee. No tuo korvakko märääntynyt ja repeytynä irti. Oi vittu. Oho. Saisinko mä tuolla lampun kanssa kuvattua mitään? Tuolla. Nytpä tyni jättää eikä. Tuo.
Kuinka sitten sattui? Se on tuo se sillä on paakuttana varmaan tankkia tuonne, kun päässyt irti retuomaan sille. Voi hyvänen aika. Entäs nyt? Oi, ihan mätä. Joo. Takaa kelekka. Uusiksi. No joo. Kylläpä se semmonen homma on, että takaa kelekkahan se pitäisi uusi olla. Minkäslainen tämähän on ihan perseestä nyt tämä homma tuossa. Ja sen tiedät, että ei perkele. Tuolta irti. Tuolta irti. Toki jos kaikkinen paskonnen jostain sama. En tiedä, onko nyt niinku minkäänlaista järjen häepää. Onhan sinä homma, on perhana. Kannattaako sataasti aattoa, en yritä mitään tekemään. Harmi, kun on just hitsattu helma ja leima on vaikka päässille syöttö. Vittu. No jääkiekot toimii hyvästi tuolla. Tuonne reikiä ei saata porroamaan, kiekot aina laittaa. Veljenpoillahan oli joskus V203, kansan aika mätä oli. Siinä muistaakseni jääkiekon kanssa piti joskus. Tai mikä puupalikka. Oliko sitä kansan lentänä nuo helvetti. Sieltä se ehkä kumpus otsikkoon. Joo. Aiku on. Merisut on parhaita. Ostakee merisuja, niin minä aina sanon. Joo, no purinpahan poikkesin juotessa tuosta vielä tuosta aatosta. Noihan sille on käynyt. Harmittava takaisku. No joo, eikä se itkukaan aata. Ja tämähän on se, mikä silloin sokkona ostin sieltä huutokaapasta silloin. Toki eipähän tässä nyt korkealta tuosta tipuuttu, mutta silti harmittaa. Aattoa pitäisi ehtiä. Tässä olisi vuoden loppuun sitä leima. No omastahan loppuu heinäkuussa se leima. No jos sen katastaisi heinäkuussa, vaikka eläimo saisikin saapa sillä pari kuukautta ajo sitten. Elo-syyskuu. Sitten jos loka-marras. No en tiedä kannattaisiko, kun ajattelin, että siitä sitten vaihtaisi takakelekan kaikkineen paskonneen tähän, mutta ei nyt ehkä muutaman kuukauden takia kannata. Kyllä taas tämä mese nyt. Ajuut olla tässä. Ja eihän tämä hyvä auto toki olekaan, mutta on sen tulla voinut ajaa. Moottorin puolesta hyvää peli ja vaihteesta toimii loistavasti. Ei mitään heikko niissä. Kori on vähän mitä on näköihin. Näin sitä kontenttia tullut, kun elää elämätään vuonna. Merisuelämät. Mätä. Merisu on mätä. Merisu on mätä. Se on minun elämätä. Voi
No tytön puolesta harmittaa kyllä, kun tykännyt hirveästi tällä ajella. Ja. Mutta hyvähän tuo nyt tuli ilmi. Tuossahan ei tiedä mitä kauheita tapahtuisi, jos ei olisi huomannutkaan ja se olisi, no en tiedä. Vai eihän tuolla uskalla nyt ajaa kyllä tosiaankaan. No mä en iske tuo minun ajuissa vielä. Ajas nätisti. Ei kiihytä eikä jarruttele. No joo, en tiedä. Hitsatahan niitä ei suojaa, eikä tule suokkaan mitään, kun se on niin märääntynyt paska. No, tässä tuosta tuli miettimistä, aatohomma. Ainaista. Tässä johonkin leasingin aattoihin siirtyy, vai mitä tässä pitää tehdä? Vai Toyottiin, vai mitä velvettiin? Voi Mersu mikä teki. No, palauttaa. Mä